Tervetuloa Inderes TV:lle seuraamaan fondien toimitusjohtaja Harri Savolaisen haastattelua yhtiön Q2-raportin julkaisun jälkeen. Tervetuloa mukaan, Harri. Kiitoksia, Juha. Aloitetaan ihan helpolla kysymyksellä, eli mitkä oli tuon Q2:n pääkohdat ja miten itse kommentoisit fondien kehitystä? No, Q2:n pääkohdat kiteytettynä on heikko liikevaihto, mutta tavallaan torjuntavoitto kannattavuudessa, jos näin yksinkertaisesti laittaa, ja tietysti sitten katsauskauden jälkeinen tai katsauskaudella yhtiön toimitusjohtaja Ruotsissa jätti tehtävät ja onnekkaasti saatiin nopeasti uusi toimitusjohtaja, joka sitten aloitti jo katsauskauden jälkeen. Hyvä homma. Jos ajatellaan tätä fondia, niin kuin lähtökohtaisesti ihan toi defensiivinen markkina, lakiasiain markkina, ja sitten teillä on kuitenkin merkittävä osa jatkuvaa liikevaihtoa silti näiden neljänneksien välillä, jos ajatellaan, että Q1 ja Q2, niin on aika merkittäväkin heiluntaa, niin pystytkö vähän kommentoimaan, että mistä se tulee ne liikkuvat osat sitten yleensä? No, kyllähän tämä on asiakasbisnestä kuitenkin, että kuinka paljon meillä on asiakkaita ja kuinka paljon me pystytään omalla toiminnalla pitämään asiakkaat meille ja hankkimaan niitä lisää. Eli kyllä se on tämän kasvun niin kuin A ja O. Mutta ehkä jos nyt Q1 muistelee, niin muistetaan, että Suomessa oli voimakas kasvu ja Suomen ollessa tietysti se suurin, niin se myös näkyi konsernissa. Ja se Ruotsin Q1 oli myös jo heikko. Ja Q2 oli erittäin heikko, niin sillä rupeaa sitten, mitä heikompi se on, niin vaikutusta siihen, ja Suomi taas oli aika lailla flätti, ehkä hieman negatiivinen, 0, muistaakseni 9% taisi olla Q2 Suomessa, niin se Suomen sitten kasvu, joka ei tullut, niin näkyy myös sitten konsernissa, koska Suomi on sen verran iso tässä meidän konsernissa. Et siitä se oikeastaan tämä, niin kun, jos ajattelee koko katsauskauden kvarttereita vertailee, niin oikeastaan syy siellä löytyy. Selvä homma. No sitten mennään positiivisemmalle puolelle. Kannattavuus tosiaan kesti hyvin, jos otetaan huomioon tuo alhainen liikevaihtotaso. Minkälaisia toimenpiteitä te olette siellä tehneet? No, ehkä viittaan tässä myös tuohon tiedotteeseen, missä toteamme, että olemme niin kuin kustannuksia terävöitetty toimintaa, eli niin kuin puhutaan sit siitä liikevaihtoon myyntiin vaikuttavista asioista, asiakashoitoon vaikuttavista asioista, ja kustannuksia sillä tarkoitetaan sitten sitä, että arvioidaan tarkasti se, mihin käytämme ja käytämmekö vai emme käytä ja paljonko käytämme. Ja sitten inflaatiolla olen tässä yhteydessä niin kuin viitannut siihen, että on niin kuin inflaatiovaikutuksia, jotka näkyy esimerkiksi meidän henkilöstön palkkakehityksessä. Se näkyy meidän toimittajien hinnankorotuksissa ja se sitten myös vaikuttaa meihin, miten me itse reagoimme tähän niin kuin omissa hinnoissamme hinnankorotuksiin. Eli nämä on niitä komponentteja, joita me ollaan käsitelty. Sitten mitä me ollaan säästetty, niin sitä mä en niin kuin tarkemmin lähde avaamaan, mutta luonnollisesti se sitten, että miten se niin kuin henkilöstökin kehittyy numeerisesti palkkakuluneen, koska palkkakuluthan ne on ne isoimmat kulut, mitä meillä on, niin niitä kun me pystytään niin kuin manageeraamaan ja tavallaan saamaan sitä tehokkuutta henkilöstöstä irti, niin se on se suunta eteenpäinkin myös. Selvä. Mennään sitten sinne Ruotsiin. Tämä nyt on laaja kysymys, mutta vastaa parhaaseen mukaan. Eli käytännössä mitä on tapahtunut? Mikä osa tästä heikkoudesta on sisäistä ja mikä on ulkoista? Ja miten korjataan? Luonnollisesti se ehkä oleellisin asia. Joo, kyllä se lähdetään sitä korjauksesta. Kyllä se korjataan omalla tekemisellä, systemaattisella johtamisella ja lunastamalla se paikka asiakkaiden edessä. Ja tietysti markkinalla on joku vaikutus, ja niin kuin tuossa aiemmassa analyytikkopuhelussa totesinkin, että me nähtiin kyllä, että tämä markkinatilanne niin kuin, se näkyi aiemmin Ruotsissa ja nyt sitten vähän jälkijättöisenä näkyy myöhemmin Suomessa.
Tälläkin hetkellä nyt, niin kuin Suomesta puhuin tässä SME-osastossa, niin Ruotsissa tietysti se Ruotsin kokonaisuus ja Ruotsi yhtiönä meillä ei ole vielä niin maturi kuin Suomi, joten siellä sitten kun se ei ole skaalautunut riittävän isoksi, niin ne pienetkin asiakasmuutokset vaikuttaa isoilla prosenteilla sen liikevaihtokehitykseen. Mutta että ei nyt lähde niin kuin arvioimaan, että mikä on ulkopuolisten tekijöiden ja omien tekemisen. Uskon kyllä vahvasti siihen omaan tekemiseen ja kyllä meillä nyt kuitenkin tämä defensiivisen toimijan leima on. Eli ei me voida niin kuin markkina loputtomiin ja suurelta osin syyttää. Sillä on jotain vaikutusta, mutta aika pitkälle asiat on omissa käsissä. No, pystytäänkö kommentoimaan siihen, että millä aikavälillä tätä pystyy niin kuin realistisesti kääntämään? Vai tuleeko siellä jo sitten heikommat vertailukaudet sillä tavalla, että laskuluvut ei ainakaan ole tuota luokkaa? No kyllähän me pyritään saman tien kääntämään ja käytännössä kun se skaala on kuitenkin asiakkuuksissa pieni, niin loppujen lopuksi se kääntyykin niin kuin pienemmällä vaivalla kuin suuri laiva. Et mikä pieni laiva, niin se helpompi kääntää kuin suurempi laiva. Viittaan nyt tässä Ruotsin ja Suomen kokoeroihin. Et kyllä vahvasti uskotaan ja siihen tietysti tämä meidän niin kuin ohjeistuskin viittaa, että emme ole sitä muuttaneet, tarkentaneet, katsoneet sitä tarvetta vielä. Et uskotaan, että saadaan pikkuhiljaa sitä Ruotsia positiiviseksi ja sitten tavallaan lunastaa niitä lupauksia ja toiveita ja tahtotilaa siitä, että se Ruotsin markkina on kuitenkin tulevaisuutta ajatellen se potentiaalisin markkina meille. No, pystyttekö kommentoimaan Ruotsin kannattavuutta tällä hetkellä? Ainakin niin kuin veroista päätellen voisin sanoa, että Ruotsin liiketoiminta on tällä, tai oli Q2 tappiollista. No näin voidaan ajatella, mutta että me ei niin kuin erikseen julkaista, niin kuin tiedät hyvin, niin näitä maakohtaisia kannattavuuksia vielä tässä vaiheessa. Pyrkimys on niin kuin tulevaisuudessa myös jossain ajan hetkessä ruveta niin kuin meidän Baltian, Suomen ja Ruotsin kannattavuuksia julkaisemaan, mutta se hetki ei ole vielä tällä hetkellä. No, Ruotsissa on myös henkilöstömäärä laskenut tuosta vuoden vaihteesta. Miten paljon tästä on ollut suunnitelmallista ja kuinka paljon on ollut sitten sellaista niin sanotusti ikävää poistumaa? No tarkkaan me tietysti tähän kysymykseen ei avata, mutta luonnollisesti täytyy sanoa, että on meillä henkilöstöä lähtenyt pois niin kuin sellaisena, että voidaan sanoa, että oltaisiin mielellään pidetty, mutta luonnollisesti tällaista normaalia rotaatiotakin tapahtuu, joka on ihan ilmiselvää jokaisessa yhtiössä. Ja tietysti toisaalta kyllä me nyt pyritään kun johtamistakin terävöittämään, joten kyllä siellä myös sitten päädytään niihinkin ratkaisuihin, että ehkä tiemme ovat hyvä myös erkaantua, mutta että ei tätä tarkemmin niin kuin lähdetä avaamaan. Selvä homma. No pystyykö kommentoimaan sitä, että onko siellä joku seniori sitten mahdollisesti lähtenyt asiakkaiden kanssa ja se selittäisi osan näistä kasvulukemista? No ei tällaista tilannetta ei ole, että yleensä meillä kuitenkin asiakkaassa on niin paljon useita juristeja kiinni, kun palvellaan kuitenkin laaja-alaisesti juridiikassa ja se yksi juristi osaa sen muutaman alueen todella hyvin ja totta kai voi olla henkilö, josta asiakas pitää, mutta että ei Ruotsissa tämmöistä ilmiöä ole. Että kyllä se enemmänkin ollut sitten, että sielläkin, kun puhutaan asiakaspoistumasta, niin asiakkaalla on ollut tiettyjä tilanteita ja joko se ollaan tiedetty ennakkoon tai sitten yksinkertaisesti asiakkaan taloustilanne on vaatinut niin kuin tiukempaa kuria, joten yleensä nämä ulkoiset palvelut, kolmannet osapuolet, jotka siellä ensimmäisenä on radarilla. Ja tietysti sitten meidänkin asiakasyrityksissä yleensä on aika paljon henkilöstöä, niin se on se ehkä se seuraava vaihe sitten itse kullakin. Ymmärrän. No mennään sitten teidän ylimääräisesti suurimpaan liiketoimintaan eli Suomeen. Jos tulkitsen lukuja oikein, niin Suomen jatkuva liikevaihto laski Q2:lla. Mikä tässä on tausta? No se sanotaan, puhutaan, kun jatkuvista palveluista Suomen osalta puhutaan, niin se oli nyt niin kuin 43%, kun se vertailukaudella oli 40,
7%, mutta täytyy muistaa, että ne samat asiakkaat ostaa niitä kertatoimeksiantoja, ja tätä lukuahan me raportoidaan vain konsernitasolla, ja tosiaan se nousi, joten ehkä se sama asiakkaat on halunnut ehkä osittain kontrolloida, ja tietysti sillä poistumallakin on ollut joku syy, mutta toisaalta ne asiakkaat ovat sitten ostaneet lisää niin sanottuja lisätunteja tai muita kertatoimeksiantoja. Eli kokonaisuudessa, kun konserni kasvaa tässä niin sanottu jatkuvissa asiakkaissa, niin se tarkoittaa, että se ei kasva ilman, että Suomi voi hyvin. Mutta tämä on luku, mitä meillä tällä tasolla raportoitu. Mutta totta kai tällaisen johtopäätöksen on helppo myös sanoa. Että en ole siitä huolissani. Selvä homma. No, toinen asia, mikä aina välillä jännittää niin sanotusti, on sitten henkilöstön vaihtuvuus. Suomen puolellakin tietysti on tapahtunut muutoksia, mutta onko siellä mitään poikkeuksellista tai sellaista, joka teitä huolestuttaisi? No, sanotaan, että kyllä meitä aina joka kerta niin kuin huolestuttaa, kun henkilö lähtee, joskin joskus olemme iloisia, että henkilö, juristi pääsee niin kuin uusiin haasteisiin ja kasvamaan, mutta on meillä luonnollisesti lähtenyt sellaisiakin henkilöitä pois, joita olisi mielellään haluttu pitää. Mutta tietysti tämä on yksi kulma tähän aiheeseen, ja luonnollisesti kun ollaan sitä johtamistakin terävöitetty, niin joskus myös lähtee henkilöitä, joiden ehkä on parempikin sitten lähtee. Joten tämän asian kanssa pitää olla jatkossakin niin kuin tarkkana, että kyllä kuitenkin se henkilöstö on se meidän suuri voimavara, että tämä on kuitenkin henkilösidonnaista liiketoimintaa, että henkilöt meillä sitä luottamusta rakentaa asiakkaissa, toimii proaktiivisesti ja hakee uusia asiakkaita. Ja tietysti samalla henkilöstö on se meidän niin kuin suurin kulueräkin, mutta ilman sitä meillä ei ole oikeutta siellä asiakkaan pöydissä toimia ja lunastaa paikkaamme siellä ja kasvaa. Okei, jätetään se toistaiseksi. No, lyhyesti Baltiasta, siellähän näyttää olevan, että hyvin menee, mutta menköön. Mikä on teidän pidemmän aikavälin visio, tai sanotaan keskipitkän aikavälin visio Baltialle? No, kyllä me mielellään haluttaisiin siellä kasvaa lisää. Nythän tietysti kun numerisesti Baltti on pieni, niin ne prosentit aika nopeata on sen näköisiä, kun ne tällä hetkellä, että puhutaan 40-50% kasvusta, vaikka euromäärässä se ei ole iso, mutta kyllä me halutaan niin kuin selkeästi vakiinnuttaa ja ottaa se positio, jotta me voidaan oikeasti niin kuin toimia tämmöisenä Nordic Baltic Legal Powerhouseina, että sitähän me pyritään tässä tekemään ja oikeastaan toimimaan asiakkaan ehdolla, että toimii se asiakas missä päin tahansa tätä aluetta, niin me pystymme omin resurssein toimimaan, ja jos asiakkaalla on liiketoimintaa meidän niin kuin liiketoiminta-alueen ulkopuolella, niin sitten kumppanoitumaan myös siellä erilaisten toimijoiden kanssa. Eli myös niin kuin asiakasnäkövinkkeliltähän tätä meidän kasvua ja liiketoimintaa pyritään kehittämään. No, mennään sitten näkymiin. Ohjeistus toistettiin ja se näyttää ainakin meidän mielestä varsin haastavalta. Pystyttekö avaamaan sellaisia niin kuin oletuksia tai ajureita, joilla nyt sitten päästäisiin ensin tuohon ehkä alalaitaan ja mitä sitten vaatisi se ohjeistuksen ylälaita, joka ainakin nyt näyttäisi olevan vielä aika kaukana? Joo, siis molemmat vaatii terävöitetyn johtamisen jatkamista, että ollaan niin sanotusti kustannuspuolella hereillä ja mietitään, mihin ne rahat ja hyödynnetään sitä sekä omaa toiminnan tehokkuutta pyritään ja kaupallista aktiivisuutta. Eli olen puhunut tästä olemassa olevana asiakaskunnan hyvästä proaktiivisesta hoidosta ja lunastaa se paikka siellä, ja toisaalta meidän pitää myös sitten myynnillisesti kyetä kasvamaan, eli hankkia uusiakin asiakkuuksia, oli ne sitten jatkuvia asiakkuuksia tai kertatoimeksiantoja, jotta me sitten pystytään tavallaan sitä meidän hyvää huippuosaamista hyödyntää siellä asiakkaiden pöydissä. Hypoteesit tietysti on, että mitään dramaattista, että kyllähän niin kuin ohjeistus antaa indikaatin siitä, että kyllä me koko vuodelle odotamme kasvua edelleen, kun viime vuonna se kokonaisliikevaihto oli 23
6,1 miljoonaa euroa ja nyt se meidän tavallaan ohjeistuksen alalaita on 27, niin siinä on se vajaan miljoonan kasvi lähtöhypoteesina, että kyllä me kasvuyhtiönä halutaan jatkaa tulevaisuudessakin. Niin itse ainakin uskon, että jos tuo liikevaihto saadaan haarukkaan, niin kyllä se kannattavuuskin saadaan, niin keskitytään erityisesti siihen. Odotatteko te markkinatilanteen parantumaan tai onko tässä jotakin muuta sellaista selkeää boostia verrattuna sitten viime vuoden loppupuoliskoon? No sanotaan näin, että on paljon niin kuin positiivisuutta ilmassa niin kuin markkinatilanteessa, mutta luonnollisesti mikään ei ole varmempaa kuin epävarmuus. Ja ehkä siitä syystä niin kannattaa ottaa sitä toimintaa omiin käsiin ja miettiä nyt siihen, mihin voi vaikuttaa. Markkinaan emme voi kauheasti vaikuttaa, mutta siihen omaan toimintaamme ja miten me toimitaan asiakkaissa, siihen voimme vaikuttaa. Eli koitetaan keskittyä siihen olennaiseen, eli hyvään asiakashoitoon ja juridiseen työhön siellä ja proaktiiviseen huolenpitoon ja myöskin siihen niin kuin uusi asiakashankintaan ja tavallaan sillä niin kuin mitikoida mahdollisia riskejä. Sitten markkinassa on tietty epävarmuus, mutta en henkilökohtaisesti kyllä usko, että tässä nyt mitään niin kuin radikaalia siinä mielessä tapahtuu, että se mullistaisi nytten niin kuin talouden kehitystä meidänkään osalta. Eli uskotaan siihen ohjeistukseen edelleen. Pystyykö kommentoimaan vielä sitä, että viime vuonnahan oli Q3 oli niin kuin suhteellisen heikko ja Q4 oli sitten erinomaisen vahva, niin tuleeko tämä ero näiden välillä mahdollisesti tasoittumaan tänä vuonna? No siis asiantuntijaliiketoiminnassahan on aina tämä Q3 on kesälomakausi, joten silloin tehdään vähän niin kuin 1/3 teoreettisesti vähemmän töitä, joskin meillä on tämä jatkuva palvelu, joka vähän sitä tukee sitä liikevaihdollisesti, mutta kyllä se asiakastyö täytyy kuitenkin tehdä aina loppujen lopuksi joka tapauksessa. Ja kyllä itse nyt näkisin, että tavallaan jos vuosi sitten ajattelee, että se meidän pieni poistuma vähän tapahtui myöhemmin, eli siellä Q2 lopulla, joka vaikutti vähän enemmän Q3 lukuihin, että se muu kaupallinen tekeminen, uusmyynti ei ehtinyt vielä avittaa, joka näkyy sitten Q4, niin nyt se on ehkä vähän aiemmin tapahtunut, että itse uskon edelleen vahvasti siihen, että teemme ihan kohtalaisen Q3 vertailukauteen, joskaan emme sillä tasolla ohjeistusta anna, että tällä hetkellähän se ohjeistus liittyy tuohon H2, koska H1 on jo niin sanotusti lukuina kasassa. Näin se on. Kiitoksia näistä kommenteista ja tsemppiä tulemaan. Kiitoksia kovasti.